Toutille pitäisi soittaa. Stout here. Start by telling me how you got this number. No more than your number. Heard you misplaced a convoy. You shut him up. Siellä on spill what you know. Don't make me wait. Transport fuck-up's toxic for you, I know. So listen carefully. You and me are gonna meet. See if we can't find a way to help each other out. Mutual self-interest. Agreed. First exit off Skyline, driving towards the NID. Storm channel under the overpass. Meet you there. Miksi kaikki Korpon keskusteluvaihtoehdot vaikuttaa vähän niinku uhkailulta tai kautta kuulustelulta? Ai niin, tässä saa tälläkin. No tää helpottaa kummasti tätä ajamista. Sellaan niinku, että ei mene mitään jackietä oteta nyt mukaan. Lähetään yksin puhumaan sinne. Mikä sopii tosi hyvin mun haamolle, koska se on nyt niin korporaatio. Jonain päivänä mun täytyy kyllä mä ihan käydä tutkimassa jokainen nurkka täällä näyttää. Joo, tää ajotuntuma ei ole ihan hirveen mukava. Et sais vähän ehkä olla pehmeempi. Counterissa. Tosin nyt mä kolaroin vähemmän onneksi, kun mä pelaan tästä kuvakulmasta. Maisemat. Jengialueella ilmeisesti midissä. Mindstormin alueella. Aha, mulla on aika... Noniin. Ja tämä kohtaus on tuttu. Meredith Stout. Take it you were the one to call. Tää meni hermos. Got any more for me? Calm the fuck down. I just wanna talk. Christ, Meredith. Shut your trap. That fucking thing ready? All set. Now answer my questions. Honestly. Forthrightly. Are you here alone? Yep. Just little old me. It's the truth. Do a sweep now. Now listen, please. This piece of shit, Anthony Gilchrist, is he your contact? Is he the one who leaked intel on the convoy? That guy? Never seen him before. Checks out. Listen, I know where the transport is. I can help you. Just want a favor in return. I told you! I fucking told you! I'm not the mole! Jesus Christ! Shut him up! Unhand me now before I... Him you can let go. Want to hear what he has to say? I need a bot. Flathead model. Guys who ripped you off have it. Promise me that bot. I'll point the finger.
You have a plan how to deal with them? Could just take it by force, but they're expecting payment. So I could go that route too. Mm-hmm. Fine, the latter. But on one condition. You pay with our money. Mitähän siinä on? Nah. No what, Stout? My offer just came off the table. Mistake. Big mistake. No. Hyvää päivän jatkoa vaan sullekin. You're done. Kätevä, you're kätevä done. Drooni muuten. You and everyone under your thumb. You're that fella. No, ei mennyt hyvin. Komeet maisemat kyllä. Mitä tuli tossa? No eli pohja vähän kärsi, mutta ei se mitään varmaan. Meinais hypätä tielle, se yritti, oli vakuutusrahojen perässä luultavasti. Pääseekö tästä? Pääsee. Tai sitten ei pääse. Pahuksen navigaattori. Navigaattori tänä. Mikäs kyberpunkissa näkyy niinku. Kävellään sitten. Sun on nostaa 200 metriä, mutta sen Night Cityssä voi olla tappava matka. Navigaattori haluais nyt pistää jalankulku. Jalankulkijan reitti. Ja vähän tuli hitaasti tuossa tekstuurit, mutta ehkä se siitä. Niin joo, näistä roskista, mitä mä luin, että nää on ihan... Tekijät on käsin pistänyt kaikki roskat tänne, näet niitä ei ole mitenkään generoitu. Ah, there you are. Oh. Let me hear what you squared away. No, meni. Meni huonosti. T-Bug show any sign of life? You two talk? She's up to date, fired up to work with Dex. Preparing already. They're familiar, you know? Worked together before Dex took his break. Been waiting long? Mi madre always said patience pays off, so... So Dex already paid the Maelstromers for the Corpo bot. Thing is,
Can't be sure the gang goons are still willing to hand it over. Mm-hmm. He paid up front? Híjole. Well, whatever. Let's go get this tech. You scheme yet? You got a plan? That shit can go smoothly. This is Maelstrom. Gang world ain't too complicated. Might's right. Strong survive. Either you fuck Olet vahva. Hyvä neuvo. So, into the Borg Beast den. Let's go see these bastards. All right, let's knock on their door. See if they even open up. I hate these Borg fuckers. Had to be them. She's a gang like any other, right? I think the Valentinos. They follow God and the Santa Madre. Honor means something to them. You know what they want, how they get it. And what pisses them the fuck off? With Maelstrom, you just never know. Hyperpsykoja. Tää boosterijengi. Let them know we're here. Don't know you. Want to talk to Royce. Dex sent us. Main room. We've been waiting. Kaksi tykkitornia. Cozy place. Could use a few plants though. Oh yeah. They look damn well prepared. Don't think I've ever seen security like this in a chow factory. Gear from the Jack convoy. Gotta be. Must have been all over it like maggots on dead meat. Anti-personnel mine. Directional shrapnel spitter. Keep up. My favorite. Subtle. T0D12. Called the Flathead. And? The hell you care? Guy I represent already paid brick for it. I'm just here for the pickup. I can talk direct to Royce if necessary. Nah, you talk to me. Name's Dum Dum. Dum Dum. Now couch. Planet. This ain't gonna end well, but... Shit. Well, all right. Come on. Got lighten up. Take it. Tätä sitä puhumatta.
jotain sellaista. Now we can talk. Here we go. The flathead. Model MT-0-D12. Need to see it. Sue yourself. Fucking tricked out this thing. Dynamic thermal optic camo armor. Full cognitive immersion with a Raven. Oh, come on, come on, Antti. Prototype actuators made of titanium vanadium Kevlar composite. And watch this. Fully integrated link too. So when the spider starts crawling up walls, dangling from ceilings. Could lose your lunch. So what you think? Yep, we'll take it. Free. Sure. Yeah. Let's see your cred. Brick got it. It's all paid up. Brick got it. I don't see any fucking brick around here, do you? Come on. Can't expect me to pay for this thing twice. And who the fuck are you to say what can and can't be? You'll pay twice because I say you'll pay twice. Alright. You want the flathead? I better see some eddies. Give me that, Rob. Seeing as you already got the eddies for it, you ought to offer us a discount. Big one. A discount? Fuck. You know, you never did say who sent you. Never did say who you're working for. Dexter Deshawn. That's who. Dexter Deshawn, the lard ass who punching animal fucked half of Pacifica? Maybe he ain't dead? No, he's alive, well, and kicking. He sends his regards. So you gonna consider my offer now? Bang. Bring it, cocksuckers! Here he is, the ugly bastard! Go! Almost got me! Grab the gear. Bot and control shard. Quick! Gotta find a way out of here. Any idea how we could do that? Armored shutter. Meni vähän improvisoinniks. Old ass factory though. Found a detector on the shaft. Shit all over the place. Got the set, bot and controller. Then let's go. Diamonds, fresh air. Ampua tie ulos sitten. It's a production line. Plus I thought you loved me. Really no other way. Mihin se meni? Jostain. Hyppäs tonne ylös.
taas onnistuuko tänä. Dekkeröinti. Kerehtävää on. Ei 9. Se. Ei 9. Onnistu. Tuosta tulee kokemustakin aika hyvin kuulua. Okay. Checkia tulee nyt tuolta. Cover me, V! Sun pitäis suojata mua. Your call, V. What do you want to do? Nokia oli. Olikohan täällä mitään? Tiedostoja journal. Tai viestejä mä löysin, mutta mä en ehtinyt katsoa niitä.
eternity. Ah, Brick oli se entinen johtaja. Looking a little like we might have saved your skin. Think we're due a favor, hombre. Jesus, slow down, maybe. I'll get you, but kinda caught me at a bad time. We ever meet again, I'll have you covered. Yeah, yes. They got eyes on this turf. Careful. Sure you'll manage all right? This is my home. Quit fucking sweating it. Ei kukaan hakkero enää tätä kautta. Tuossa on jotain luuttia. Eikö mä otin tän jo? Se vaan jostain syystä näytti sen. Näin se oli Jackie. Sahdus. Taisteludekkeröintiä. Mä en yhtään kyllä kattonut mitä mä painelin tosta, mutta näköjään se onnistuu. Joo, sunhan sen pois vaikka klitsata seuraavaksi. Jackie ei saisi tulla auttamaan kyllä nyt. Olen vähän huonossa paikassa äsken. Joo. Who's ready to party? Ilmeisesti toi tyyppi on ihan haluaa kuolla seuraavaksi. Ei ollut mikään puhdas näky kyllä. Toi nyt tää vähän neuvoa. Ei, kyllä mä jouduin äsken tekemään taas kaikki työt. Sitten ehkä hakkeroida, niin jos... Joo,
No etukäteen ehkä nuo kamerat olisi pitänyt pistää pois, ettei eikä jälkeen. Kamerasta. Niin joo, niinpä tietysti. Siellä on Deckeri, joka... Toi olisi taas kannattanut pistää, niin... Kamera pois, niin kukaan ei pysty hakkeroimaan sitä kautta. Auksen tietoyhteiskunta. Ase vähän kärvintyä äsken. Säkiä pois sieltä. Toinen Deckeri. Okei. Ei oo ramia. Ei. Okei. Ampumallakin noin saa kamerat hengiltä. Jackie on niinku yhtä hiljainen kuin niinku nuori hirvi. Pitää tynnyrit vaan lentelee, kun se hiippailee. Ammuksia kyllä, kiitos. Aha, täällä on joku aarearkku niin sanotusti. Joku implantti löytyy itse asiassa.
Sulla oli jotain kivaa. Tälläkin on jotain kivaa. Granaatti sinäkin. Ja tenkki sitä aseesta vähän pitää. Säkin vois tehdä jotain välillä hyödyllistä. Pitää vaikka musia selustaa. One good shot and we're done! Joo. Olen ihan samaa mieltä. You know who you're messing with? En osaa käyttää. Jaa, liikaa tavaraa. Liikaa kamaa kannossa, niin mun täytyy yksinkertaisesti tiputtaa pois. Ja sitten ulos täältä. Ruvetaan jostain syystä saa mukaan. No joo. Seuraavaan paikkaan sitten. Jackie on odottanut, mitä sä teet. Come on, V. Let's get out of here. Juu. Jaa, tää pukittaa. Tallennan ja sitten lataan uudestaan. Tämmöset bugit on ihan kyllä normaalia vasta julkaistussa pelissä. Onneks
esimerkiksi tuossa on useampia tallennuksia, niin voi niinku ottaa aikaisemman, jos se on aiheuttanut joku skriptivirheen, niin pääsee sitten. Thought you'd never see me again, didn't ya? Vähän niin. Naive little punk. So what now? Maybe I should look into exactly what you did here. Today was about Royce getting his just desserts. Couldn't have done it without you. Flathead's yours. And consider us even. I want a perimeter. Secure the area. Time we were on our way, Kana. Holy shit, V. I wasn't sure we'd walk out in one piece. Joo. Sä jäit siihen hillumaa. Thanks, Jack. Solid as ever. Hey, yeah, you too, but hey, what's this about? You feeling all right? Yeah, I want to make sure, you know? We're good together. I like how we do things. I do too, V. I do too. Hey, let Dex know we got his toy for him. And then I say we hit the afterlife. You know, do some shots. Call his paikka. How things looking, Mr. V? Ihan ok. Got the bot. And how'd it go? Run into any trouble? And what about the Militech angle? Hoidettu. Sure, of course there was trouble. Royce couldn't have given two shits that you and Brick had shaken on. How'd you get him on board? You use the Corpo woman? I met Stout. And? Didn't exactly hit it off. Poor Meredith. No doubt in my mind she'll be left picking up the tab after your bad day. So how'd you get that cat Royce to hand over the flathead? Only way I know that always works. Brute force. Yeah. Luoti päässä ottaa. Balls, Mr. V. Joo. Go home. We're all set. Ready to go. What now? Now we do the job I hired you to do. Grabbing that biochip. We'll talk about the rest at the afterlife. See you there. Ehkä mä hoidan tässä ennen. In no time. See you, Mr. V. Tuon puoleista niin muita asioita. No niin, kuudes taso. Hyvä homma. No niin, nyt alkaa näyttää aika hyvältä toi. Paremmalta tää näin tää. Joo. Voittaja helppo hymyillä. Vai miten se nyt olikaan taas. Eli vilkaistaan, että onko nauhoitus toiminut. Nauhoitus toimii näköjään. Sitten mennään tyhjentämään taskuja. Kymmenen metrin päässä. Ehkä mä ajan sen matkan. KO.